Siirrymme kolmanteen osaan. Ihmisen näköaisti tuottaa ymmärtääkseni noin 80% kaikista ärsykkeistä. Ja on, voisi sanoa, että tämä on moottoritie meidän aivoihin. Kysymys kuuluu, hyödynnämmekö tätä moottoritietä vai näyttääkö yleensä meidän esitykset tältä? Tapaan sanoa, että jos viestisi on epämääräinen ja heikoilla, niin satsaa kaikki aika tähän ulkonäköön. Ja päinvastoin, jos viestisi on tarpeeksi voimakas ja tarkka, niin ulkonäöstä ei ole senkään väliä. Mutta vaikka sinulla olisikin vahva viesti, ei se haittaa, vaikka hyödynnät sitä. Nyt kun minä puhun kuvista ja ranskalaisista viivoista ja väreistä ja layouteista ja käytän tällaista yksinkertaista, niin en ehkä ole kovin uskottava. Jos osaan PowerPoint-ohjelman hyvin, selailen niitä ominaisuuksia ja ehkä päädyn tähän, koska siinä on sellaisia värejä, mistä pidän. Voin sitten kysyä, tukeeko tämä tätä minun sanomaa ollenkaan? Mikä apu tästä sinisestä väristä on, kun puhun PowerPointista? Auttaako se muistamista? Jos kaikki kalvot olisivat tämän näköisiä, onko sillä väliä, minkälainen tausta, minkälaiset värit, minkälainen fontti tässä on käytössä? Minä en usko. Sen takia teinkin tämän vähän toisella tavalla. Tulen käsittelemään 4 eri asiaa. Ja ensimmäinen tässä on kuva. Kuvalla on tällainen jännä ominaisuus. Se jää aika pysyvästi mieleen. Jos näen jonkun aiemman nähdyn kuvan, ei ole väliä, oliko se Akuankka monta kymmentä vuotta sitten vai oliko se Sanomalehdessä joku hieno kuva, niin voin muistaa, mitä silloin tapahtui, kun näin tämän kuvan. Ja siihen me voisimme todellakin pyrkiä. Käytin tässä kukka-aiheisia kuvia, ja näitä kuvia löytyy eri paikoista. Voit googlata ja etsiä Creative Commonsin perusteella, mutta on olemassa muitakin tapoja. Flickr CC tarkoittaa Creative Commons lisensoituja Flickr-kuvia. Flickr taas on maailman suurin kuvapalvelu, johon kuka tahansa voi ladata omia kuvia nähtäväksi. Yleensä täältä löytyy todella taidokkaita harrastelijoita, puoliammattilaisiakin. Toinen harrastelija pohjalta tehty sivusto on tämä Free Images, ja kun kirjaudut siihen, voit hakea ja ladata täyskokoisia kuvia. Harrastelijat, jotka ovat näitä kuvanneet, ovat eläneet siinä toivossa, että ne olisivat niin hyviä, että joku maksaisi niistä. Suurin osa ei sitten ole niin hyviä, joten ne ovat täällä sitten ilmaiseksi jaettu. Stockquote toimii vähän samalla periaatteella. Tässä tulisi huomioida, että ensimmäiset kuvat, Premium Stock Photos, Shutterstock, nämä ovat maksullisia, mutta nämä alla olevat ovat sitten ilmaisia. Pixabay taas tarjoilee ihan ilmaisia, ja siinä ei edes vaadita, että tekijän oikeudenhaltijoita
mainitaan. Eli nämä ovat CC0-lisenssillä tänne ladattuja. Bullet, ranskalainen viiva. Pitääkö se olla tämä ranskalainen viiva? Tekeekö se tästä sisällöstä jotenkin paremman? Vai voimmeko tehdä itse jotain tälle? Itse päädyin tällä kertaa tähän, että väritän tämän ranskalaisen viivan, josta puhun juuri nyt. Tietysti voisin käyttää isoja ja pieniä kirjaimia. Voisin käyttää jonkun pienen pallon, joka pysähtyy tämän ranskalaisen viivan eteen. Pääasia on kuitenkin se, että ne ranskalaiset viivat, ne eivät millään tavalla tue tätä minun sanomaa. Vaan ehkä on aina eduksi, että te näette kaikki nämä aiheet, mistä aion puhua. Teidän ei tarvitse arvata, mikä tulee seuraavaksi. Seuraavaksi kuitenkin tulee väri. Nykyisin PowerPointissa ja muissakin ohjelmissa on hyvät värilajitelmat, ja niistä voi valita ihan hyviä värejä. Joskus tuntuu siltä, että ne ovat vähän mitään sanomattomia, ja jos haluan jollain tavalla kääntää tämän päälailleen, haluan herättää yleisön, niin jos seuraavassa viivassa tai seuraavassa kohdassa, kun haluan puhua väristä, käytänkin ihan vain mustavalkoista. Eli tämä värin käyttö, se on tehoste, mutta kaikki tehosteet liittyvät tähän muistamiseen. Viimeisenä minulla on layout. Layout tarkoittaa sivuasetelmaa. Ja silläkin on vaikutus tähän oppimiseen tai muistamiseen. Asetelman avulla voimme joko tehdä tämän tylsäksi niin, että keskitetään, tehdään kuvasta niin tasapainoinen kuin mahdollista, että se herättää niin vähän huomiota kuin mahdollista. Silloin ei katsota näitä eri osia kovinkaan tarkasti. Mutta jos haluamme, että katsomme näitä eri kohtia, näitä bulletteja, näitä ranskalaisia viivoja, niin ehkä alitajunta rupeaa tuijottamaan näitä ja muistaa niitä sen takia paljon paremmin. Klassisessa maalaustaiteessa hyödynnetään tai on aina hyödynnetty kultaista leikkausta. Se tarkoittaa sitä, että suorakulmaisessa kuvassa löytyy 4 pistettä ja silmä hakee ensin näistä kohdista jotain. Eli se on tämmöinen default-kohta kuvassa. Ja jos sijoitamme siihen jotain tärkeää, niin näemme sen tärkeän kohdan ihan ensimmäiseksi. Kun teet sitä PowerPointia, yritän muistaa nämä 4 aluetta. Eli hyödynnä kuvat, tue esiin näitä sinun viivojasi, oli ne sitten 3, 4, 5 tai jopa 7. Hyödynnä värejä ja käytä sivun taittoa. Asettele kuvia, asettele tekstit, asettele sanat sillä tavalla, että se tehostaa muistamista.